Muutama sana passarin työskentelystä. Me ei mennä kauhean syvälle tähän aika laajaan aiheeseen. Kuitenkin sen verran sanotaan, että halutaan, että passarilla on sama sisääntulo. Eli hän juoksee samalla tavalla ja kääntyy samalla tavalla jokaisessa rotaatiossa. Eikä niin, että siinä taidossa on eroja ja välillä mennään yhteen paikkaan välillä toiseen. Kaikissa kuudesta rotaatiosta halutaan, että se passari toimii aina samalla tavalla, että siitä tulee toimintatapa hänelle, eikä niin, että siinä on variaatio. Halutaan, että se passari, kun hän on päässyt sisään siinä rotaatiossa, kääntyy sillä tavalla, että rintamasuunta on vastaanottaja ja hän katsoo sitä vastaanottajaa. Eli rintamasuunta kääntyy, hän pääsee sitä kautta paremmin liikkumaan siihen suuntaan, mihin se vastaanotto tulee. Eli ihan sama homma kuin hyökkääjä avaa rintamasuunnan passariin, passari myös avaa oman rintamasuunnan sinne vastaanottajaan. Isot kädet tarkoittaa, että meillä on kädet pallon muodossa jo varhain, eikä niin, että se tulee viime hetkellä. Ja jotkut passarit, hyvät passarit, saattaa juostakin, mitä tuntuu, että se pallo on tässä jo hyppysessä. Passareissa on yksilöllisiä eroja, kuitenkin yhteistä on se, että ne kädet ja se sormilyönti tapahtuu varhain. Se on yhdessä sillä tavalla, että meidän ei tarvitse siihen hätiköidysti viime hetkellä kiinnittää huomioon. Halutaan, että passari heittää passin kohteeseen. Eli nyt ei puhuta hienouksista eikä puhuta siitä, kun pallo on jossakin kaukana ja hän heittää olaa yli, vaan ihan sellainen tilanne, että jonkun täytyy heittää passi johonkin. Niin kaikista parasta on rintamasuunta tuon heitän passin sinne. Varsinkin junioreissa tästä on jo paljon iloa ja se passitarkkuus paranee sillä, että ei heitetä täältä eikä heitetä tuonne, vaan mennään alle. Heitän passin tuohon suuntaan ja heitän laadukkaan passin sinne. Ja edelleen kaikille passareille halutaan, että meillä olisi oikea vasen oikein askeleet, kolme viimeistä askelta. Etenkin kun vastaanotto liikkuu verkossa, passari pystyy oikean kautta kaikista parhaiten pyörähtämään ja heittämään passin, pääsee heikompikin vastaanottoihin käsiksi. Lähdetään passaamaan.